Turhaan ette tänne tulleet, turhaan ette saapuneet. Tirkaisen Leena toivottaa teidät tervetulleeksi Harjavallan helluntai-seurakunnan päivätilaisuuteen. Tämä myös nauhoitetaan YouTube-kanavalle. Ja kutsun tänne eteen seurakuntamme pastorin. Hänellä on ilmoitusasioita ja hän johtaa meidät alkurukoukseen. Ole hyvä. Jumalan armo ja rauhaa, ystävät. Ihana nähdä teitä. Hienoa, että olette täällä tänään. Mutta tulevista sen verta tähän alkuun, että ollaan sitten perillä, mitä ensi viikolla tapahtuu. Rukoustunnit siellä normaalisti tiistaista torstaihin, koska perjantainahan on juhannusaatto, niin silloin ei ole. Eli tiistaista torstaihin kello 12-13. Ja sitten Isälilta keskiviikkona 23. päivä kello 18. Ja rukousilta myös vielä tiistai-iltana, että tulee kaikki sanotuksi. Ja sitten sunnuntaina 27. päivä, huomioikaa, katsotaan silloin yhdessä nettijuhannuskonferenssi täällä paikan päällä, sen ehtoollisjuhla. Ja sitten myös ihan oikea ehtoollinen jaetaan myös tässä tilaisuuden yhteydessä. Ja sitten jippii-päivämme on lähestymässä, eli 1.7. Tuossa takana, salin takana on pöytä, jossa on talkoolaislista, ja jos vaan pääset mukaan talkoisiin, eli silloin keskiviikkona, viimeinen päivä tätä kuuta, kello 16.30, ja katsotaan mihin asti sitten talkoot kestääkään, ja sitten varsinainen tapahtuma 1.7. kello 10-16. Ja viekäähän näitä mainoksia ystäville, tuttaville, kellä on tänne ikäisiä, eli 6-12-vuotiaita, niin silloin tänne meidän seurakunnalle 1.7. tervetuloa. Ja sitten rukoillaan. Onko rukousaiheita? Käden kohotuksella voit toki sieltä. Jumala tietää teidän rukousaiheet ja kaikki tietävänä. Herra, kiitos tästä armon päivästä. Me kiitämme, että meillä on mahdollisuus kokoontua vapaasti sinun kasvojesi eteen. Ja kiitos Herra, miten siunaat ja kiitos Herra, miten annat hyvyytesi oikein ihanasti ilmestyä. Anna armolahjeen olla vapaasti käytössä ja anna Herra sun hyvyytes todella tulla julki. Me kiitämme Herra, mitä sinä tulet tekemään. Siunaa Leenaa, joka johtaa tätä meidän päiväämme. Siunaa Annukkaa, joka palvelee sanassa. Kiitos, että siunaat Perttua, joka tänään laulaa. Kiitos siitä Herra, että siunaat meitä jokaista, jotka olemme täällä tänään. Ja jokaista ystävää, joka katsoo sitten tallennetta myöhemmin. Kiitos siitä, Herra, että sinä tulet ihanasti yllättämään, hemmottelemaan meitä nimesi kunniaksi. Aamen. Altarin näin hinnaa voi suu.
Isä, tulkoon sinun valtakuntas, ja tapahtukoon sinun tahtosi. Suo, että kuuliaisna tietäs kuulen, sun tahtos taivuta mun tahtoni. Sun yksin valtakunta on ja voi. Thank you.
olen tuhlannut armosi aina, niin paljon kun sinulta sain. Sanot kuitenkin, laupias Herra, pidän heikkoja omana. Mihin muutasi menisin, Herra, mihin yksin joutuisinkaan? Miten kylmä ja tyhjä ja turha voisi elämä ollakaan? Sinun ikuinen sanasi yksin on toivoni ainoastaan. Vaikka en osaisi uskoakaan, sinun luonasi viivyn, vaikka olen voimaton rukoilemaan. Sinä kiusani, vaivani tunnet, sinun hoitosi jäädä saan. Mitä sinulle antaisin, Herra, mitä sanoisin tuskassain? Miten maksaisin velkani suuret, kun omistan syntiä vain? Sanoit, Jeesus on täytetty kaikki, minä vapaaksi sinut saan. Kaikki on hänen valkeudessaan, niillä ajatuksilla lauloi Perttu. Taivas ja maa tänäänkin julistavat Jumalan kunniaa, kun katselemme tätä kesää, sinitaivasta ja tätä luontoa, voimme vain kiittää Jumalaa. Valkeat yöt ovat pian edessämme, saavummehan keskikesän juhlaan. Raamattu puhuu valkeudesta. 1 Johannes, luku 1, jae 7. Hän tuli todistaakseen valkeudesta, että kaikki uskoisivat hänen kauttansa. Jeesus vahvistaa tänäänkin uskoamme ja luottamusta häneen. Jumalan sana on jalkojemme lamppu ja valkeus meidän tiellämme, puhuu Raamattu. Antaa meille näkevät silmät, kuulevat korvat, avaa mieltämme. Kolmiyhteinen Jumala on rakkaus. Siinä vaikutuspiirissä saamme tänäänkin olla. Ja nyt henkilökohtaisen puheenvuoron tulee sanomaan Irmeli Keinänen, mitä hänelle tänään kuuluu. Ja sen jälkeen Perttu laulaa 2 laulua. Jumalan armoa ja rauhaa teille jokaiselle. Mä oon Irmeli Keinonen. Leena tuossa sanoo Keinänen, mä oon Keinonen.
Jos sanon, että mä olen ollut nyt sitten tammikuussa, tuli täyteen 40 vuotta, kun mä oon saanut antaa elämäni Jeesukselle. Mutta sitä ennen. Mä haluan lukea tästä nyt ihan psalmissa 139, ihan vaan tästä 14-16. Minä kiitän sinua siitä, että olen tehty yleen ihmeellisesti. Ihmeelliset ovat sinun tekosi, sen minun sieluni kyllä tietää. Minun luuni eivät olleet minun sinulta salassa, kun minut salassa valmistettiin, kun minut taiten tehtiin maan syvyyksissä. Sinun silmäsi näkivät minun jo irussani. Minun päiväni olivat määrätyt, jo kirjoitetut kaikki sinun kirjasi, ennen kuin ainoakaan niistä oli tullut. Olen tuossa monta kertaa ajatellut sitä. Olin jo 33-vuotias, kun sain antaa elämäni Jeesukselle. Kuinka Jumala on varjellut ja tietänyt, että minäkin olen eräänä päivänä hänen omansa. Muistan, kun oli alle kouluikäinen. Oltiin siskoni ja veljeni kanssa leikkimässä mettässä, mutta mentiin naapuriin. Siellä tehtiin superloodista käsitöitä. Me oltiin siellä tunkiolla. Mutta kun siellä oli niin superloodi palasi ja teki mieli. Kaksi meistä meni vartioon ja minä olin menossa varkaisiin. Minä kuulin selvän äänen, irveli. Mä kysyin sisaruksilta, huusiko äiti meitä. Ei kumpikaan kuulu, mutta juostiin kotiin ja se varkaus jäi siihen. Ja sitten kun jo kolmannelta luokalta oli koulu kiusattu, mä kiusattiin vaatteista ja siitä, että mä en saanut sanaa suustani. 10-vuotiaana olin jo lähdössä tästä ajasta pois, kun ukkonen rusikoi mua ja kovin. Oli 2 tuntia tajuttomana, kun mun heitettiin huoneen se ovi pienestä toisen puolen seinään. Ukkonen tuli sisälle. Siitäkin mä selvisin. Sitten mä olin autokolarissa. Traktorin kanssa oli ajoin yhteen, auto rusikoitu. Mua ei käynyt paljonkaan. Ja sitten mä muistan, mun poika oli täyttää 53, mutta hän oli 10-vuotias. Mä sain olla vielä töistä pois siihen aikaan. Ja kuinka ollakaan, mun oli poika 39 asteen kuumessa niin työpäivän aikana. Mun oli soitettava äkkiä lääkäri, jäätävä pois töistä. Mutta kuinka ollakaan, kun päästiin tänne lääkäritalon pihalle. Autosta katkesi raidetonku. Se olisi ollut mun lähtöni. Ja mulla on kaikkia tämmöisiä, mutta Jumala näki pelastaa mut. Mä oon sisarusparvestani 8. Mä oon 4. niistä. Ja yksikään ei ole musta tullut uskoon mun jälkeeni vielä. Mutta odotan sitä päivää. Mutta kun mulla on niin syvä rauha sydämessä, niin mä sain täyttyä reilu vuosi. 1,5 meni, kun mä täytyin pyhällä hengellä, sain uudet kielet. Kun kukkula tarttui, niin rukoili mun puolestani. Mä oon saanut pyhän hengen lahjoja. Jumala on armossa. Jumala puhuu mulle aina väkevästi. Kotonakin askareissa, kun mä tuossa jäin leskeksi, tulee elokuussa 5 vuotta. Ja mun sukuni on sukunimiehen puolelta ja tänä aikana otettu pois 5. vuodessa 9 henkilöä, mikä on paljon. Raskas oli mun mieheni meno, mutta hän oli sairas. Kaikkein raskain oli pojan menetys 23-vuotiaana. Mutta mä tiedän varmuudella, on saanut Jumalalta varmuuden. Hän on taivassa. Hän on tehnyt ratkaisunsa. Mutta Jumala on parantanut mua.
nyt 2019, kun mä olen tehnyt paljon käsitöitä, mulla oli niin kovat hermokivut, että mä sain jatkuvasti sähköiskuja sormiini. Jumala parasi mut siitä. Hän ilmoitti etukäteen. Elokuussa tulee 2 vuotta, kun mä vapaudun, ainakin 25 vuotta söin unilääkkeitä. Ja mä saan kiittää siitä, että mulla on valtava rauha. On niin valtava rauha, vaikka mä oon yksin. Siellä mulla ei ole pelkoja muuta kuin siitä ukkosesta on jäänyt pelot. Ja ne on väliin valtavia, kun olen joutunut lähtemään kotoa muualle. Muualle siitäkin sitten, kun pelkään niin paljon. Mutta Jumala kun on parantanut vielä mulla, mä muistan kun mä olin joskus elon ilmillä kotikokouksessa Kiukaisissa. Rantalan taulu oli siellä. Mulla ei ääntä tullut, mulla oli niin paha angiina silloin. Kerta heitolla Jumala paransi. Jumala on ollut mulle hyvä, pitänyt musta kaikista huolta. Mitä mä oon tarvittu? Mä kysyn aina Jumalalta, mitä sä haluat multa tänään. Mutta mä haluan tähän ihan lopuksi. Tämä Jumalan puhelinnumero. Tämä on psalmista 50 ja 15. Ja avuksesi huudan minua härän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua, ja sinun pitää kunnioittamaan minua. Mä koen tosiaan ihan hengessäni. Onkohan joku täältä tai muualta? Siellä on jollakin valtavat rahavaikeudet. Sä oot uskova ihminen. Mutta sä et halua luovuttaa senttiäkään Jumalalle. Anna Jumalalle mitä kuuluu. Sä oot saava sen moninkertaisesti. Amen. Kohta on koittava kirkas ikiaamu.
vetten pauhu. Vaikka tie on pitkä vaarallinen, taivaassa kaiken unhoitan sen. Lauluni nyt laulan riemullisen, kohta määrän päällä saavun. Kohta on koittava kirkas ikiaamu, valkeudeksi yö synkkä vaihtuva. Silloin laulu kaikuu. Paljon sua
Ja tästä on todella nyt hyvä jatkaa näin. Jumalan kunniaksi on saatu todella kuulla näitä ihania lauluja ja myös puhetta siitä, miten hyvä Jeesus on. Ja toivotankin ihan omalta puoleltani taivaanisän siunaamaa kesäpäivää sinulle, joka olet täällä, ja myös sinulle, joka YouTuben kautta katsot tätä jälkeen. Minä olen Annukka Suompää, tämän seurakunnan pastorin vaimo. Ja kun mä valmistauduin rukoillen tähän hetkeen, että Jeesus, mitä sä haluat, että mä tänään puhun, niin siinä hetkessä mun päässäni alkoi soida yksi sana, ja se sana on raja. Rajat muistuttavat meitä siitä, mitä on rajan takana. Ja usein siinä syntyy semmoinen pysähdyksen paikka. Toisaalta odotus ja ehkä toivokin. Voidaan pohtia, mikä elämässä on yleensä tärkeää, arvokasta ja minkä varaamme olemistamme ja asumistamme rakennamme. Raamattua lukiessamme tulemme huomaamaan, että Jeesus Kristus murtaa rajoista ehdottomimman, nimittäin kuoleman rajan. Elämää ja kuolemaa erottava raja on aivan kuin semmoinen harso. Ja joskus jo täällä maan päällä me saadaan aivan kuin pikkusen sieltä kurkistaa ja saadaan kokea sitä taivasta täällä maan päällä. Iankaikkiseen elämään taivaassa rajaa ihmiset yksi asia, ja se on usko Jeesukseen. Jos haluat tämän rajan ylittää, niin Raamatussa on paljon siitä kohtia. Esimerkiksi apostolien teot 16.31 sanoo, usko Herraan Jeesukseen, niin sinä pelastut. Kun me tunnustamme syntimme ja me annamme Jeesukselle elämämme ohjat, pyydämme, että tule mun elämäni Herraksi, siitä lähtee se raja, että sinä olet matkalla ikuisuuteen Jeesuksen kanssa, eli sinne taivaaseen. Sitten elämässämme olevien pienempien rajojen aikana Kristuksen ylösnousemus ja kuoleman rajan rikkominen laittaa asioita mittasuhteisiin. Jeesuksen verenvoima, Jumalan rakkaus, lohdutus, rohkaisu ja huolenpito, niin kuin tässä edellä jo kuulimme, ylittää kaikki rajat. Tässä puheessani käsittelen asumisen rajoja. Mä olen otsikoinut, jos niin voisi sanoa, nämä ajatukseni, mitä Raamattu opettaa asumisen rajoista. Luetaan Raamatusta apostolien tekojen 17. luvusta, jae 26-28. Hän on tehnyt koko ihmissuvun yhdestä ainoasta ja asettanut kansat asumaan kaikkialla maan päällä. Hän on säätänyt ihmisille määrä, ajat ja asumisen rajat, jotta he etsisivät Jumalaa. Jos he ehkä hapuilemalla löytäisivät hänet, hän ei kuitenkaan ole kaukana yhdestäkään meistä, sillä hänessä me elämme ja liikumme ja olemme. Vau, hänessä me elämme ja liikumme ja olemme. Tämä lukemamme teksti löytyy Paavalin puheesta, kun hän oli vierailulla Ateenassa, siellä antiikin kulttuurin ja sivistyksen kehdossa. Siellä kaupungissa kohtaavat sekä tämmöinen ylevä kreikkalainen filosofia ja toisaalta kansanuskonnon moninaiset muodot ihan ruohonjuuritasolla. Ja kaupunki oli täynnä erilaisia Jumalan kuvia. Ja mua aina on puhutellut tämä, kun siellä yksi oli pyhitetty tuntemattomalle Jumalalle. Ja valitettavasti meidänkin kaupungissamme ja maassamme on paljon niitä, jotka eivät tunne Jumalaa.
miksi Jumala on asettanut asumisemme rajat? Me luimme äsken vastauksen, mikä se on. Jotta he etsisivät Jumalaa. Kansoilla tulee olla rajat, koska niiden tehtävä on huolehtia siitä, että siellä kansojen rajojen sisäpuolella olevilla ihmisillä on mahdollisuus etsiä ja löytää Jumala, joka on maailman ja kaikkien ihmisten luoja, taivaan ja maan Herra, joka on herättänyt Jeesuksen Kristuksen kuolleista. Uskallan sanoa, siksi Suomeenkin on lähetetty ei-kristityistä maista ihmisiä, jotta he etsisivät Jumalaa ja jotta me kertoisimme heille Jeesuksesta. Sinulla on tietty asumisen raja, niin on minullakin. Siellä, missä sinä asut, voit omalla itsellesi sopivalla tavalla olla vaikuttamassa, että naapurisi löytäisivät Jeesuksen elämänsä Herraksi. Joku viisas on sanonut, että ennen kuin kerrot ihmisille Jeesuksesta, kerro Jeesukselle tästä ihmisestä. Rukouksiin on tärkeää valmistaa kohtaamisia. Ja mä olen alkanut rukoilla oman elämäni normaali arjessa kohtaamisien puolesta ja myös meidän seurakuntalaisten, teidän siellä arjessa kohtaamienne ihmisten ja tilanteiden puolesta. Kun minä uskon niin, että sinulla on oma vaikutusala, jota ei kenelläkään toisella ole. Me on asuttu perheenä monessa paikassa. Ja viimeisten muuttojen edellä olen rukoillut, että Jeesus johdata sellaiseen asuntoon, jossa saisimme jotenkin olla vaikuttamassa, että naapureita löytää Jeesukseen. Tämä on sellainen rukous, johon Jumala on vastannut myöntävästi. Ne on Jeesuksen tekoja, mutta mikä on sen mahtavampaa kuin olla näkemässä Jeesuksen tekoja? Joskus on hyvä pysähtyä miettimään, miten voin olla edesauttamassa naapurini uskoon tuloa. Tässä apostolien tekojen 17. luvussa jakeessa 26 sanottiin, hän on, eli Jumala on asettanut ihmisille määräajat ja asumisen rajat. Kreikkalainen sana, joka tarkoittaa määräaikaa, on kairos. Se tarkoittaa tiettyä ajanjaksoa, otollista tilaisuutta, mahdollisuutta, jota ei pidä menettää. Meitä suomalaisia aika hallitsee. Kun taas esimerkiksi afrikkalaiset hallitsevat aikaa, näin yksi siellä lähetystyössä oleva joskus kertoi, ja minusta se kuulostaa aika realistiselta. Meidän on hyvä kiinnittää tähän huomiota. Mun kelloni patteri simahti tässä ihan hiljattain, ja mä oikein huomasin siinä, mikä merkitys ajan seuraamisella mun arkipäivässäni. Mulla on ainakin paljon opittavaa afrikkalaisilta, että enemmän Jumala hallitsisi minua kuin kelloni. Saarnaajan kirjan 3. luku jae 1. Kaikella on määräaika. Jokaisella asialla on aikansa taivaan alla. Ja sana elämään kommentaarin Raamattu sanoo seuraavasti, viitaten tähän ja ensimmäisiin jakeisiin tässä Saarnaajan kirjan 3. luvussa näin. Ajoitus on tärkeä. Avain rauhaan Jumalan kanssa kätkeytyy siihen, että ymmärtää ja hyväksyy Jumalan täydellisen ajoituksen ja antaa sille arvon. On vaarallista epäillä tai vastustaa Jumalan ajoitusta. Se voi saada vaipumaan epätoivoon,
kapinoimaan tai tarttumaan toimeen ilman hänen ohjeitaan. Aika hyvin sanottu. Sinä, jonka elämässä on kuin panssaroitu muuri, sä seisot epätoivoisena sen takana. Epäilet, voiko näin mahdoton muuri kaatua. Mä koen sanoa, että tuo muuri tulee kaatumaan. Tulet hämmästymään Jumalan ajoitusta. Se on tunnin tarkkaa. Anna kaikki kunnia Jeesukselle julkisesti, kun tuo muuri tulee kaatumaan. Raamatun henkilöistä nostan asumisen rajoihin liittyen Nooan. Jumala pyysi häntä rakentamaan arkin kuivalle maalle. Aika ihmeellinen pyyntö. Mitä Nooa teki? No hän oli kuulijainen Jumalan pyynnölle, eli totteli Jumalaa. Nooa ei tiennyt Jumalan aikaa, mutta hän luotti Jumalan tietävän sen häntä paremmin. Tämä kertomus löytyy ensimmäisen Mooseksen kirjan 6. luvusta. Ja luen sieltä jakeen 22. Nooa teki kaiken, aivan niin kuin Jumala oli käskenyt hänen tehdä. Tämä ensimmäinen Mooseksen kirjan luku 6 kertoo siitä, kuinka Jumala määräsi ja käski Nooaa rakentaa gooferpuusta arkin itselle ja perheelle ja niille eläimille, jotka hän määräisi mukaan otettaviksi. Raamattu kertoo, että Nooa oli Jumalaa pelkäävä, eli tottelevainen mies. Tuo aika oli sellaista hyvin jumalatonta ja syntielämä rehotti siellä Nooan ympäristössä. Mutta tälle miehelle, Nooalle, hurskaalle miehelle tuli eräänä päivänä Jumalalta tämä ohje, mikä löytyy jakeesta 14. Tee itsellesi arkki gooferpuusta. Sitten Jumala antoi mallin. Ja mä suosittelen lukemaan tämän ensimmäisen Mooseksen kirjan 6. luvun, koska siellä on tosi tarkat mitat ja mallit, jotka Jumala antoi Moosekselle, Nooalle. Siinä ei neuvoteltu Nooan kanssa yhtään. Ja mikä ihanaa, ei Jumala kysynyt, oletko asiantuntija tällä alalla. Tuo rakennus oli Jumalan suunnittelema ja sen arkkitehtuuri oli taivaallista. Jumala antoi kaavan ja mallin. Eikö olekin lohduttavaa tavalliselle miehelle? Raamattu kertoo, että sitten Nooa alkoi rakentaa arkkia yksin. Ja kun Nooa ryhtyi tähän työhön, Jumala ei puhunut siitä kaikille. Ei sitä huudeltu etusivujuttuna, vaan tämä määräys annettiin vain yhdelle Jumalan valitsemalle miehelle. Älä sinäkään epäröi valmistautua siihen, mitä sydämessäsi koet oikeaksi, vaikka läheisesi eivät sitä ymmärrä. Jumala haluaa rohkaista sinua eteenpäin Raamatun sanan mukaisella tiellä ja niissä askelissa, joista hän on sinulle jo aiemmin puhunut. Kun Jumala puhuu sydämellesi tulevaisuuteesi liittyvistä asioista, kätke ne sydämeesi, kuten Jeesuksen äiti Maria teki, kun enkeli ilmoitti hänelle, että hän tulee raskaaksi Pyhästä Hengestä ja synnyttää pojan, jolle on annettava nimeksi Jeesus. Silloin säästyt sinäkin turhilta toisten ihmisten kommenteilta ja epäuskolta. Lisäksi toimi kehotuksen mukaan, mikäli sisäinen kehotus on sopusoinnussa Raamattuun kirjoitetun sanan kanssa. Raamattu kertoo tästä Luukkaan evankeliumin 2. luvussa ja luen yhden jakeen, tämän jakeen 19. Maria kätki kaikki nämä sanat sydämeensä ja mietti niitä mielessänsä.
Palataan vielä Noaan. Noa tarttui työhön ja alkoi rakentaa tuota ihmisten mielestä outoa ja omastakin mielestään käsittämätöntä huonetta. Voisin kuvitella, että Noan mielessä liikkui, tämä on vedenpaisumusta varten. Olihan Jumala sanonut Noalle 1. Mooseksen kirje 6. luku jae 13. Minä olen päättänyt tehdä lopun kaikesta lihasta, sillä maa on ihmisten vuoksi tullut täyteen väkivaltaa. Minä hävitän heidät ja maan heidän kanssaan. Kun Jumala alkaa viedä sinua niin sanotusti uusille urille, toiset eivät välttämättä ymmärrä sinua. Ei Noaakaan ymmärretty. Hän kohtasi ihmisten pilkan ja ivan. Asiaa havainnollistaakseni kerron kenraalista, joka sai ylennyksen sanottuaan joukko-osastolle, ajoneuvot eivät koskaan mene samassa urassa. Miksi hän sai ylennyksen? Koska autot eivät jääneet koskaan jumiin uriin. Mitä mä haluan tällä sanoa? Jumalan asettamat rajat elämällesi ja seurakuntaelämälle voivat olla joskus sellaisia, joita toiset Jumalan lapsetkaan eivät ymmärrä, kuten oli Noaankin elämässä. Oletko joutunut elämässäsi sellaiseen paikkaan, jossa oma ymmärryksesi ja luottamuksesi Jumalaan on loppunut? Minä olen useinkin. Noan arkki valmistui ja se oli ihmeellinen. Noa oli sanonut ihmisille Jumalansa sanoneen, että hän menee arkkiin Jumalan määräämien läheistensä kanssa. Noa oli sanonut, että arkkiin tulee lintuja, lajiensa mukaan matelijoita ja kaikkinaisia eläimiä lajiensa mukaan. Ja voin vain kuvitella, että taas ihmiset ympärillä nauroivat. Otapa Noa niitä nyt kiinni. Milläs niitä tuonne arkkiin saat? Ja tämän naurun jälkeen voisin kuvitella, että Noa meni varmasti majaansa ja itki Jumalansa edessä. Jumalani, kuinka se on? Joudunko minä nyt häpeään? Olenko minä erehtynyt pahan kerran? Minun järkeni ei käsitä, kuinka minä tämän luomakunnan osan saan tänne sinun määräämääsi rakennukseen. Jumala, minä en käsitä. Minä olen tehnyt niin kuin sinä olet käskenyt. Jumalani, miten minun nyt käy? Raamatusta voimme lukea, että Jumala toteutti suunnitelmansa. Jumalahan aina toteuttaa suunnitelmansa. Ja ennen 150 päivää kestänyttä vedenpaisumusta Noa, perheensä ja eläimet menivät arkkiin ja siten pelastuivat. Jumala lupasi, että hän ei enää koskaan hukuta maapalloa ja siitä hän on meille merkkinä tuo mahtava sateenkaari. Noan asumisen rajat arkissa olivat vähän totutusta poikkeavat. Mutta siihen kätkeytyi Jumalan suuri suunnitelma ja siunaus. Muistuttakoon Noan elämä meitä tänään, että Jumalalla on meidän elämään yhtä tarkasti piirretyt rajat. Tämä ei tarkoita sitä, että meillä ei saisi olla omaa tahtoa ja mielipidettä. Kun me on annettu elämämme Jeesukselle, Kristukselle, niin hän asuu meissä, mutta me olemme silti erillisiä. Ja on myös se näkökulma, että neuvonantajien runsaus tuo menestyksen. Nämä ei poissulje toisiaan, ne on eri näkökulmia. Lapsi tarvitsee rajoja ja rakkautta kehittyäkseen tasapainoiseksi ja kokeakseen olonsa turvalliseksi
sekä tullakseen nähdyksi. Samoin me Jumalan lapset tarvitsemme rajoja. Ja mä koen, että sinä, joka usein mietit, että minulla ei ole oikeutta tulla nähdyksi. Jumala haluaa, että sinä saat olla nähty. Sinä olet arvokas ja Jumala tulee hoitamaan sisintäsi, joka aina vetää sinua varjoihin. Jumala tulee vetämään sinua valoon ja nähdyksi. Hän on sinut nähnyt, mutta myös ihmisten keskellä. Daavid ylistää Herran luomistekoja psalmissa 104. Luen sieltä jakeet 9 ja 10, psalmi 104, 9 ja 10. Sinä asetit rajan, jonka yli vedet eivät käy, eivätkä palaa peittämään maata. Sinä puhkaisit lähteet laaksoihin, vedet virtaavat vuorten välissä. Oi, miten kaunista kielikuvaa Daavid käyttää tässä niin kuin monessa muussakin kohtaa. Meillä on Jumala, joka on piirtänyt meidän elämällemme tarkat asumisen rajat. Joskus me sössimme elämämme ja mulla on käynyt ainakin monta kertaa niin. Mutta se on niin ihmeellistä, että Jumala armossaan antaa aina uuden mahdollisuuden. Tästä on kaunis kuvaus Vanhan testamentin puolella Miikan kirjassa. Kerrotaan, kuinka langennut saa armo. Miikan kirja luku 7, jae 11. Miikan kirja luku 7, jae 11. Tulee päivä, jolloin sinun muurisi rakennetaan. Sinä päivänä rajasi laajenevat. Vau! Wow. Meillä on tällainen Jumala. Rohkaisevaa on lukea myös Hesekielin kirja luvusta 36. Eli Hesekielin kirja luku 36, jakeet 33-36. Mitä Herra sanoo Israelille? Ja hän sanoo tänään myös meille hänen omilleen. Tämähän on, niin kuin tiedämme, vertauskuvallista myös tämä Vanha testamentti. Eli Hesekielin kirja luku 36. Näin sanoo Herra, Herra, kun minä puhdistan teidät kaikista pahoista teoistanne, minä asutan teidät kaupunkeihin ja rauniot rakennetaan jälleen. Silloin autioitunut maa viljellään, eikä se enää ole autiona jokaisen ohikulkijan katseltavana. Silloin sanotaan, tämä maa, joka oli autiona, on muuttunut kuin Edenin puutarhaksi, ja rauniokaupungit, autiot ja maahan revityt, ovat nyt linnoitettuja ja asuttuja. Silloin kansat, jotka ovat jäljellä teidän ympärillänne, tulevat tietämään, että minä Herra rakennan jälleen sen, joka on raunioina, ja istutan kasveja aution maahan. Minä Herra olen puhunut ja minä sen teen. Jumala sanoi, että hän tulisi kansansa avuksi, hän puhdistaisi heidät ja palauttaisi heidät jälleen maahansa. Jumalan lupaukset on luotettavat ja hänen apunsa on tarjolla kaikille sitä etsiville. Joskus elämässämme on rikottuja rajoja, raunioita. Jumala tulee avuksemme rakentamaan rauniot jälleen. Hän on tehnyt sitä mun elämässä ja työ jatkuu edelleen. Ja hän tulee tekemään sitä sinunkin elämässäsi. Jumala istuttaa kasveja aution maahan ja aivan kuin katselen kukkia, kuinka niitä alkaa siellä sydämen maaperässä kasvaa ja kukoistaa. Jeesuksen veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jumala vahvistaa asumisemme ja elämisemme rajoja. Ja mua siunaa aina ensimmäisen aikakirjan 4. luvussa se Javesin rukous. Siunaa minua, laajenna minun alueeni.
Anna kätesi olla kanssani ja varjele pahasta, että pääsisin kipuja kärsimästä. Tämä on niin valtavaa. Ja kun Jumala alkaa laajentaa aluetta, voima tulee mukana, hän tulee mukana, kaikki työkalut tulee mukana. Olen nähnyt sen. Mä olen halunnut tänään muistuttaa sinua, että sinun asuinpaikallasi ja elämälläsi on Jumalan tarkka suunnitelma ja se on merkityksellinen. Sinun elämäsi ja sinun asuinpaikkasi. Aivan kuten se ihana kertomus pojasta, jolla oli 5 leipää ja 2 kalaa. Ja hän toi ne Jeesukselle ja nuo pienet eväät riitti ruokkimaan 1000. Meillä on sama Jumala sinun elämässäsi, sinun naapurustossasi. Hän haluaa ottaa ne sinun 5 leipää ja 2 kalaa ja myös minun. Lopetan tämän puheen hengellisen laulukirjan laulun numero 219 ensimmäiseen säkeeseen. Ylitse kaikkien rajojen, tuska ja murhe on yhteinen. Ihmisten ainoa lohdutus on kaikki voittava rakkaus. Joka päivä eteemme avautuvat uudet mahdollisuudet ja tiet. Sinä johdatat meitä maailmaan ja voimaa suot yhä uudestaan. Sinä kannat, sinä viet, sinä kannat, sinä viet. Amen. Käydään tässä rukoilemaan ja mä pyydän, meillä on ilo, että täällä on myös meidän Martturien äänestä toiminnanjohtaja Hannu Lahtinen meidän keskuudessa. Ja siksi oli niin hyvä puhua, kun mä näin, miten paljon hän rukoili mun puolesta koko kokouksessa. Nyt tulee Hannu rukoilemaan, niin vielä tässä yhdessä. Nostaanko kaikki ylös tässä? Vielä kiitämme Jumalaa hänen sanasta. Me saaneet kuulla tänä päivänä kaiken tämän kautta sanoman hänen sydämeltään. Halleluja. Kiitos Jeesus. Herra, kiitos sinä. Puhut edelleenkin ihmeellisesti, Herra. Sen saamme kokea ihan tällaisessa niin sanotussa tavallisessa Jumalan palveluksessa. Herra, sinä vain puhut ihmiselle ja me saamme tänä päivänä kiittää siitä, että meidät on ihmeellisesti tehty ylen ihmeellisesti. Halleluja! Herra, meidät on kudottu yhteen jo äidin kohdussa. Halleluja! Herra, sinä tiedät meidän elämämme, niin kuin ensimmäinen on alkanutkaan. Halleluja! Herra, kiitos, sinä olet meidät luonut, olemme sinun tekojasi. Herra, olemme sinun laitumesisi lampaat. Halleluja! Herra, sinä olet asettanut ajat ja määrätyt ajat, Herra, kaikkeen. Halleluja! Herra, tämä elämä on jännittävää sinun kanssasi. Halleluja! Herra, me saadamme tänä päivänä, jos jotain on rikkoutunut. Herra, niin kuin olemme valon juhlassa, Herra, kiitos sinun veresi puhdista. Ja sinä, Herra, korjaat sitä, mikä on rikkoutunut ja asetat jälleen ennalleen. Aamen. Hän tekee sitä. Hän tekee sitä juuri nyt. Halleluja. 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 Herra, saamme puhua juuri nyt lähimmäisistämme, naapureista, sukulaisista. Sinulle ensin. Sinulle ensin. Halleluja. Ja sinä teet voimallisia tekoja. Kiitos, mitä teet täällä Harjavallassa, Herra. Halleluja, nämä 1000 ihmisiä tässä ympärillä, jotka eivät sinua vielä tunne. Sinä olet asettanut seurakunnan tänne olemaan valona ja suolana. Halleluja. Kiitos saamme myös tässä hetkessä. Muista niitä ystäviä, niitä veliä, sisaria, jotka eivät voi kokoontua tällä tavalla. Sinä näet, Herra, kansasi Pohjois-Koreassa.
Oi Jeesus, sinä näet Kiinan kasvavat vainot, sinä näet Iranissa, Herra, kansasi siellä puristuksessa, teurastettavana. Kiitos sinun seurakuntaasi, ei mikään voita, ei helvetin portit, hallelujaa. Me ylistämme ja kiitämme sinua tänä päivänä. Aamen. Ihana ilo, että Hannu oli täällä meidän kanssamme ja siunausta työllesi. Perttu tulee laulamaan kaksi laulua ja seurakuntamme puitteissa toimii semmoinen päiväpiirisolu. Ja meitä on muutama täällä ja me haluamme tulla tänne eteen käsin kohotetuin, siunata sinua ja siunata sen kylvön ja sen sanan, mitä sinä olet tänään saanut. Ja sinä tulet näkemään rakkaittesi ja läheittesi kasvoilla hymyn ja sinä tulet rakastamaan heitä ja se murtaa heidän sydäntään. Perttu, ole hyvä.
Jeesus opetti meitä siunaamaan. Ja tänäänkin meillä on kylvetty ja jaettu sanaa. Meitä on ravittu. Ja siksipä me nyt tässä siunaamme sen sillä siunauksella, mikä meille on opetettu. Tulkoon se pyhältä valtaistuimelta. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen nimeen Isän, Pojan ja Pyhän Hengen. Aamen.